Hausjärven ja Kärkölän kunnissa on kehitetty esimiestyötä ja työkykyjohtamisen taitoja viimeisen 1,5 vuoden ajan. Hanke on kulkenut nimellä työkykyjohtamisen valmennuspolku ja hankkeeseen saimme Kevalta kehittämisrahaa. Koulutusyhteistyökumppanina meillä on ollut mukana Jyriä Business Institute. Lähtökohtana työkykyjohtamisen valmennuspolulla on ollut Hausjärven ja Kärkölän kuntien työhyvinvointikyselyt. Työhyvinvointikyselyjen tuloksista tunnistettiin tiettyjä esimiestaitojen ja johtamisen vahvistamisen tarpeita ja toisaalta myös esimiehiltä tullutta halua kehittää osaamistaan muun muassa työkykyjohtamisen menetelmissä. Tavoitteena työkykyjohtamisen valmennuspolulla oli luoda Hausjärven ja Kärkölän kuntiin työkykyjohtamisen toimintatapa, joka toteutuu yhdenvertaisena ja laadukkaana organisaatioissa. Tähän liittyy muun muassa aktiivinen varhainen tuki, aktiivinen esimiestyö ja toisaalta myös aktiiviset työelämätaidot työyksiköissä. Valmennuspolun toteutustavaksi valittiin työpajatyöskentely. Tarkoitus oli aluksi toteuttaa työpajat lähityöpajoina, mutta koronapandemian myötä otimme valtavan digiloikan ja siirryimme etätyöpajoihin. Työpajoissa aiheina oli vuorovaikutus, esimiehen vuorovaikutus, tiimin vuorovaikutus, hajautetun ja etätyön johtaminen, työkykyjohtamisen toimenpiteet, työkalut, työterveyshuollon yhteistyö. Lisäksi työpajoissa käsiteltiin valmentavaa johtamista ja sen menetelmiä, miten sitä voi ottaa omaan johtamiseen työkaluksi, ryhmäcoachingia, tunteita, mentalisaatiota sekä esimiehen omaa jaksamista. Työkykyjohtamisen valmennuspolkua ohjattiin hankkeen aikana ohjausryhmätyöskentelyllä. Ohjausryhmätyöskentelyssä käytettiin kehittävää arviointia ja pohjana oli osallistujilta kerätyt palautteet. Palautteen myötä koko ajan hanketta aktiivisesti seurattiin ja kehitettiin vastaamaan osallistujien tarpeita. Hankkeen myötä Hausjärven ja Kärkölän kuntiin rakentui vahva työkykyjohtamisen toimintatapa ja toimintamalli. Hankkeen aikana vahvistettiin esimiestyötä, esimiesten osaamista sekä motivoitiin johtamaan työkykyasioita arjessa. Työelämän kehittämisrahan myötä mahdollistui kuntien välinen yhteistyö työkykyjohtamisen kehittämisessä ja osaamisen vahvistamisessa. Se mahdollisti myös kuntien välisen yhteistyöverkostojen syntymisen.